Joo, sehän joku pyyti vähän esittelyä tästä autosta, niin en mä tiedä mitä tästä voi nyt esitellä. Tämähän on tuota Mercedes Aroksi. Mikä se on? MK5, kun se on malliltaan tämä. 32 tonnin kokonaispainolla ja 630 hevosvoimaa. Ja tämä on tällä. Tämä ei ole sillä niin sanotulla pystyhytällä, kun tämä on tämä välimallin kajut. Makkuu, matala makkuu ohja käsittääkseni. Eessä on muinaisaikaiset jouset. Kun ei saa tähän hyttimalliin ja käsittääkseni Aroksiin. Jos on Aroksiin alusta, niin ei saa etuilman jousia, mutta nykyään vissi Actroxina, jos ottaa. Saapi ilmakeulalla, mutta siinä on sitten, jos ottaa Actroxina, niin siinä on jotain muita tuota, semmoisia ominaisuuksia, mitä ei saa, että se on vähän semmoinen omituinen Mersun tilaushomma, en ole siihen perehtynyt, enkä ole kysynytkään sen kummemmin. Täällä on lapiot ja masiswingeri lumilasta ja alumiinikankia. Kirveen on näkki onnistunut hävittämään, tuolla on kirves yllä. Takailmajouset, napaperät. Vaihelaatikkona on turboretarteri. Elikkä toimii niinku momentin muunni. Siinä oli tehtaalta tullessa niin kuutosvaihe oli niinkö ohjelmoituna lähtövaihteeksi. Se oli pikkusen liian. Se lähtee liikkeelle ihan sama, mikä onko se kakkonen vai kolmonen, se samalla lailla lähtee liikkeelle, mutta sitten se kun se alkaa niinkö kytkin pitämään koko ajan, niin se lähtee sitten sillä kuutosella niin perkele lujasti liikkeelle, että tuota. Se vaihdettiin kolmoseen siitä se liikkeelle lähtö, niin se on vähän semmoinen rauhallisempi. Sittenhän tässä on Sliiriin. One and only hiekosta. Muihin ei kannata edes tuota rahoja tuhlata. Meillä on ihan hiekka. Siinä on suolaseassa ja sitten on 4-8 millinen kivi on tuolla seassa. Päällirakenteet on, tuo Sermi on 19 vuosimalli autosta. Se osti josta apurungon ja tuo Sermin ja tämän nosturitelin. Pakettina. Koska kun tämä maksaa pelkästään tämä teline tyylin 200 000 ruunua. Niin se oli Volvolla Luuleossa pihalla, ne oli jostain autosta ottaneet sen pois. Se ei ole. Se on vissiin ollut jo vuoden toista, mitä se on ollut paikallaan tämä teline ja tuo Sermi. Niin. Ne tuli tuota niinku puoleen hintaan sai. Mitä on uusi tuo nosturitelineen hinta, niin sehän kannatti ottaa. No, apurunkopalakkeja ei laitettu. Ne olisi mennyt, ne on hyvä, että ne mahtaa olla tulla meillä pihalla vielä. Ne on ihan, voi sanoa, että niinku pakasta vejetit, vaan oli liian lyhyt. Ei passannut, niin siihen hommattiin sitten, niin muistaakseni tuli Puudeslääpiltä nämä alumiinipalakit ja siksi se on tuo Sermi tuommoinen tuon näköinen. Se on 1,5-2 vuotta, mitä se oli käytetty. Päällirakenteet on itse tehty täällä omassa hallissa, tai laitettu paikalleen.
Exten S10i. Pankot, missä on pankon sisäinen kiristäjä. Exten apupankot on kaikki. Buudeslävin kääntyvä nosturiteline, se pystyy sivulle jättää nosturin. Kiristäjäthän on tällä tien puolella tuossa. Siellä on nappi, millä vapautetaan kiristäjät, kiristimet. Helvetin tehokkaasti kiristää jumalaton vetovoima noissa sylintereissä. Mitähän minä, joko minä olen puhunut, takailmajouset on. Riteemi. Alkaa alumiinivanteet. Meillä ei käytetä rautavanteita ihan vain sen takia, että nämä on paljon huolettomammat. Ei tarvi olla kelien takia niin kiristelemässä noita rattaa. Nosturihan on 18 vuosimalli 1088S Jonsseretti. Tällä Locklifti akvaario hytällä ja dieseli lämmitin. Tämäkin on one and only ohjausjärjestelmä Ulsberg, tai yleensäkin hydrauliikka, niin ei muuta kannata laittaa kuin Ulsberg. Kyllä ne on ne muut suhisijat ja kohisijat ja öljyruutot niin nähty. Se on nyt 6. Hetkinen, se tulee tämän vuoden lopussa 6 vuotta. Ei pisaraakaan mistä on valu. Tuosta virrat päälle, kaukosäädin ohjaus ja sitten vipujen virrat. Täällä on sitten kaukosäätimeltä. Se on nyt kaukosäädin asennolla on tämä box. Ja nyt toimii, kääntää tuohon, niin vivut. Tuo on vaan niinkö, tämä on niinkö vastaanotin kaukosäätimeltä. Tässä ei muuta kuin merkkivaloja pallaa. Sen tarkempia speksi yksityiskohtia ja speksejä en osaa autosta sanoa, kun en ole mersuihin koskaan perehtynyt. Mutta tuommoinen yleiskuvaus siitä. Kärry on paraattori, 5-akselinen, 42 tonnia. 7250 kiloa on tyhjä paino. Tässäkin on S10, mutta ei ole IK. Näissä on ihan normirungon sisäiset kiristimet. Ja tämä on vuoden ja miten se marraskuuhun tulee? 1, 2, 3 vuoden ja 3 kuukautta vanha. Tämä tuli meille tuota konkurssipesältä, tämä kärry sieltä ostettiin. Täällä oli 7 kurmaa ajettu ennen kuin minä otin tämän perään. Tähän ei ole tullut jälkeen oikeastaan mitään muuta kuin tuohon on vissinkin joku kettinkin ottanut. Ja sitten tullut pisteitä tänne, kun ei nosto koukkuja, oliko nosti kettingit yli, niin ne tänne löi aina nuo kettingin päät sitten. Tuli noita perkeleen pisteitä. Tähän mulla on tukinpää tullut, keikannut, lastannut. Muuten tämä on kyllä aika ryhissään tämä kärry. On muuten vankat kettingit. Ei minä ollut kärryn iän aikana, niin kärry ruostuu ensin ympäriltä ennen kuin nämä kettingit. Jokonin lamppuja on. Exten avupankka. Molemmin puolin runkaa on valoille omat tuommoiset isot boksit. Kärryssä on tietenkin alumiinivanteet, just tässä edellä mainitun huolettomuuden takia.
ei tarvit tuota... Ei tarvi tuota kiristellä. Ja täällä on niin... Kumpi se näistä... Toisen jompi kumppani on osunut mulla puu. Painanut vähän tuon lankku tuosta. Tämä se taisi olla silloin, kun minä aloin vetämään tätä kärryä, niin mä olin juontamassa tuolla. No viime keväänä kelirikon allahan se otettiin liikenteeseen tämä kärry, niin mä olin juontamassa tuolla viikon juonsin puita, niin yksi koivu tippui kourasta tuuhun. Se oli ensimmäinen pilikka, mikä tuli tähän kärryyn. Muuten minä olen kyllä varjellut tätä, että tähän ei tulisi mitään jälkiä, että tämä pysyisi niin kuin ryhdikkään. Kiristäjäthän tässä on kahdella sylinterillä. Isolla ilmasylinterillä ja on riittävä kiristysvoima. Eihän nuo jäiset puut tuota liiku. Ja se on yhdellä kettingillä. Yhdellä kettingillä, että se samalla kettingin kiertää. Tämän puolimmainen kettingi menee tuonne keulimmaiselle kiristäjälle ja tuon rungon puoleinen menee tuonne kakkoskiristäjä. Sittenhän tässä on se optilinkkijärjestelmä, eli pystyy, siinä on akselivaakat, pystyy puhelimen sovelluksella kahtomaan painot, kärryn painon ja diagnostiikkatievot, eli näkee paljonko on kilometrejä. Tuossa on palaakista, niin tästä vaan vejellä. Ja kun muutaman kerran on käyttänyt, ne tietää mille kohdalle ne tulee, niin ne on samalla korkeudella nämä kettingit. Minä olen pitänyt semmoista tämän kantin tuohon rajaan, kun olen laittanut molemmat kettingit. Niin silloin se on. Siinä on vielä kiristysvarra. Tämähän ei kato liiku edes tuo kettingin vielä tuolta, vaikka minä tätä veijän. Tässähän on 40 senttiä kiristysvarra. Mitähän tästä muuta osaa sanoa? No ilmajouset tietenkin. Mitä muuta kanssa laittaa jousiksi? Täällä mulla on alkaa tosiaan operaatio, pitää katsella tuo valo, kun se vilikkuu ja tämä kanssa vilikkuu välillä ja sitten tuon nosturin laitella tuota. Niin ja tässä on hanat sitten. Etu- ja takapäälle on. Eli jos menee tasosäteventtiili. Missä se on täällä? Se on tullut nelosakselissa. Jos se laskee ilmat pihalle, niin pystyy tuota kuitenkin liikkumaan ja pääsee mettästä pois. Ei se nyt paljon nouse, kun se tuota... Tää kun nouse kunnolla, kun se on käsijarru päällä, tai jarrut päällä. Siinä on toinen ventti. Tämä on paraattorilla hyvä systeemi tämä. Nämä luukut. Ei tarvi välskääntyneen jengojen ja pulttien kanssa, kiertäjien kanssa tota, värkätä. Peräkärry salapa vaan auki ja se on täällä tämmöisissä pikkuisissa koukkuissa kiinnitty. Turkkipelti ja sama on tämä. Ei tarvitse kuin löytää tuo kahvo vain, niin sen saapi auki lumeen alta. Keskusrasvari kääntöpöydälle, kääntökehälle. Veivi. Majaava häntä aisanpää. Nosturitelinehän on kääntyvä, siitä on, minä olen tehnyt
aikaisempia jo videoita, niin niitä löytyy sieltä. Ja täällähän on sitten alalohko. Alalohko on pankosiirto. Ja tämä nosturipöydän kääntö, kun tuohon täällä on. Saatana jääskä nämä on repi. Kansi auki. No nosturihytästä on tehnyt vastateisen video. Ei tässä mulla on vähän meininki tuonne katolle laita uusia uutta työvaloa. Nyt on lauantai aamu. Mitähän se on, 7:30-8 taittaa kello olla. Oli vähän meininki ruveta tuota laittelemaan noita. Tuli niin lauha keliin, niin sai äkkiä sulaksi. Tämä on nyt ollut nää eilettä iltapäivällä 3 aikaa, mitä minä ajan tämän halliin. Ruuti kuiva. Äkkiä se sullaa, kun nollan pinnassa on lämpötila ulkona. Ei tarvi montaa päivää. Silloin 30 asteen pakkasilla sulati yhden kerran tämän. Perjantaina toinen, niin tähän vielä sunnuntaina oli iltapäivällä, niin jäätä runkopalkkien välissä. Aireksi. Aireksi jaksaa hönkästä kunnolla. Semmon. Minä palaan tuota virittelemään vähän tuota tellinkiä tuosta. Ja pystyykö sitä tuosta sivusta käsin laittamaan noita valoja, ettei tarvitse tässä. Se on niin tympää tässä portaalla seisoo ja kikottaa tuossa. Pitää viritellä nuo rappuset ja kahtoa sitten. No joo. Näkki on vedetty yhdelle virta, niin minä mahan tehdä tuohon ihan liitoksen vaan väliin. Ei ollut yhdellä isolla TT-kontaktilla laitettu tuonne nämä kaikki samaan nippuun. En ala purkamaan sitä, oli niin siistin näköinen se liitin vielä tuossa. No. Pyörikö se? Sen verran sori. Ei se, kun se on sen verran hapettunut tuo jengi. Nyt. Niin oli hyvä tuuri, että pystyy näkyy tuota hytässä, nosturin hytässä tekemään nuo liitokset. Ei tarvitse tuota. Ei tarvitse tuota seisalla on. Sehän se tärkeintä, että saa istua ja makkaa. No. Perjantaina kävin töistä, tulin kelekalla 15-20 minuuttia ajamassa. Ihan kylmiltään lähin ajamaan. En yhtään niin venytellyt tai lämmitellyt. No voi jumala, otetaan kuule nivuset kipiä. Ei pitäisi lähteä tuota kylmiltään touhoon. Minä se tippuisi mutterit. Ne touhuttehen. Järkilekkone. Jaa, mä eikö se hapisen tältä toiselta puolelta. Tuo. No.
No siinähän tulee tuota uudet rutterit tietenkin. Noin, oi vittu, enempi tuli vaan tilaa. Miksi minä otin nämä luovat tänne, koska mä voin tietenkin nämä lamput ottaa tuossa. Lamput ottaa. Täällähän oliko TT-kontakti on takaa. Olisiko niin hyvä tuuri, että niin tämä on nyt se vilikkuvalo, mikä alkaa vilikkua. Tämä passaa suoraan. Hyi kunhan sit kärryy palaneet kärryy. Onhan täällä samannäköinen liike. Voiko tämä olla mukaan, että tämä joo, passasi suor. Ainahan se on parempi. Ei mulla ohtalampu, niin mennä hengittämään. Vastakaa minä tämän lata. Joo, tuo hyvän näköiset, tässä ei ole kyllä mitään. No se on siinä. Pitäisikö se tuo panna tuota? Joo, tuonne. Joo, se ja tämähän se on vielä. Passaako se tuo reikä? Tässä näkyy olevan isompi. Isompi puukki. Saatana, se on tuita porra. Meni se onneksi. Pannaanpa tuo talteen, näkyykö siinä mitään tässä. On kyllä mennyt huonoksi tämä. Onko tämä mennyt akku tästä saatana? Näyttääkö se tuo yhtä? Sehän pitäisi oikein suunnassa tuonkin pelätä. Tääpä kahta tämä ohtalampu, mikä tässä. Sehän nyt häikäisee tietenkin silmiin. Perkele, viikolla oli yhden päivän oli lattauksessa tämä. Miten tämä on näin hengittäväksi? Tämä on niin leppohon. En minä tiedä, miksi minä menin tuon sanoo. Tää sittenhän se muuttuu katastrofiksi, kun on sanonut. Tämä on niinkö kiinni tämä pultti. Ai että on se mukava, kun se ei pyöri läpi. Eikö tuossa? Nyt on valoa pojat. Pannaanpa sekin sinne huudelle. Siinä oli rikka paikalla, niin minä ajattelin. Nyt on valoja. Nyt on pojat valoja. Otetaanpa täältä nämä luonnollisesti niin talteen nämä kontaktit ja tuonne katsotaan tuonne missä on. Palaavat jutskat ja
tuolta tuo kontaktimatka ja ei mennyt sinne päinkään. Lamput. Minä rakkaan tuonne meidän rommun rautaromuun lokalutti. Semmonen oli se valonlaitto. Aina parempi kuin mitä helpommalla pääsi. Siihen voi, pitäisikin se vaihtaa tuo yksikin vielä. Ja sehän kyllä toi. Semmoinen. Sitten vain toiselta puolelta. Rutteria paikalle. Käännellä nuo niin oikeisiin asentoihin. Ei se sen kummempi ohtuusta. Minkä kokoiset avaimet tuohon passaan? Onko tuo joku 15? Vai onko peräti 17? Tämä sarana pultti, niin se kiristää. Semmonen ihan basic juttu, niin Turun tyhjää näitä kuvaa. Joo, se sehän löytyi tähän nissyyn. Täällä ei lamppu sekä. Lamppu on sekä. Nyt se on. Töspeli paikallaan ja... Saatinkaan mä nyt äsken oli vähän... No. Niin joo, ahas väliin tuolla tuo. Ei sovi tuota. Noin. Tekää tämmösen tähän nortikkiin. Ja pelaa. Meneisikin aina näin nämä työvalojen laittamiset. Ei tarvitsisi olla. Näin jo. Minä eppäni johtovikkaa, kun se on tuolla. Tuolla on boksi, mutta samalla täällä on reunasta on ledejä on pimiä. Pääsee pelkällä ruuashommalla. Ja sitten tähän minä jo täällä teen pientä testiä ihan virallisesti Jesarilla ja Porakoneen akusta. Pannaanpa siitä. Muuttuu heti erinäköiseksi, kun siihen laittaa vähän lamppuja. Joo, pitää nuo työvalot kuitenkin ekaan laittaa. Joo, laittaa noita sylkivaloja vähän. Minäpä ruuvaa tämän lanku irti tästä. On niin ahan rakoa päällä. Pitää lista avaimella punoa. Joo. SLP:ltä kävi hakkee tämmösiä ihan vasittuja. Näitä sivuvalojen kiinnikkeet. Näissä on mulla tuossa heti
vaan mun jalaa kamissa. Jylle. Pikku vinkki sitten, joka näitä laittaa näitä pelkästään sivulle näyttäviä, niin vain jylle. Niitä strandseja, jos otatte, niin ne murtuu tuolta. Niitä on meillä, onko niitä kahdessa kärryssä kylkivalona näitä, niin ne tuolta järkiä menee poikki. Niin näes, tässä on. Reijät passaa suoraan. Ei tarvi alkaa tuota. Ja kiinnitysmahdollisuuksia, nämä on tarkoitettu niinku näihin alumiinipalakkeihin nämä. Niin tällä pystyt niinku korkeutta säätämään, mille korkeuden haluat. Ja nyt minä panen tuuhon, niin se tulee justiinsa tuo. No tietenkin tämä tulee toisinpäin, kun tässä on tämä kantti. Ja se jääpi tuonne piiloon. Siihen pitää noita vangspultteja laittaa tuohon urraa, että ne saapii kiinni. Semmonen, minä palan kahtelemaan pultit ja pelit ja vehki. Ja tuolta otin tuon tulupan pois tänne. Toisesta päästä, eli tämä muovi, mikä on. Siihen vaan niitä tulee kolme kiinni, että niin kuusi pulttia, 8 mm näitä varapulttia. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi. Tuossa on keskikohta. Menneekö se yli siitä, vai joutuuko toisessa mennä? Vähän kakkaa kertynyttu. Kaksi kiinnikettä tulee näiden punttien väliin ja yksi tulee tänne sitten, kun sinne jätetään. Tuonne jätetään kaksi. Ja sitten otin flenssimuttereita, en tarvitse tuota nailonin flenssimuttereita. Ja eikö nämä ne pitää pois? Tämä on lyhyempi tänne, kun se on tätä. Eessä on pitempi, se pitää mennä tuolla sen palakin läpi. Noin ja sitten vaan masennellaan nämä tähän. Muistaa vaan, että tulee tämä kantti tänne nyt alaspäin, kun tämä on niin väärinpäin tässä. Vähän jättää löysälle, että saapi sitten tulla. Paikallaan ollessa säätää ne oikeaan kohtaan.
tuossa meni puhelimessa. Hopoittaa sen. Kerkisin kaksi ruuata paikalleen tuu. Pesee sen kummempaa. Rikat vain molemmin puoliin 6 mm puolta. No, näissä on nyt 5 mm reikä, niin piti varata isommaksi, että sopii. Minä tiedän, miksi ne pannee 5 mm reikä. No näissä on näin menneet. Kutonen, mutta näin. Tuohon ei mennyt tuohon rauttaan. Kasataanpa tämä tuikku. Ja tämä pannaan tämä kehikko tuosta jalasta läpi ja sitten nämä kantikkaat kappaleet, niin minä olen ne puristanut tuohon, että ne on tuon pysyy tuossa kumissa. Nämä on vähän semmoiset. Se menee vähän semmoiset kananmunamalliseksi tuo, mutta se on tuossa jo valmiin. Koska jos nämä painat nämä kapulat tuonne, niin se melkoinen homma painaa tuo kumi tuonne väliin. Sitten vaan toinen pää ensimmäisenä ja sinne. Ja se menee. Menee aika kivuttomasti. Nämä pystyy paikalle laittamaan nyt. Lamppuhan tulee kiinni, siitä vaan johto takataan reiästä läpi ja sitten tuohon kumihelman alle se lampun kantti. Minäpä näytän sen sitten. Näytän, jos tässä ei mitään häiriötekijöitä tule. Joo, tämä on edistynyt melko lailla mulla tämä savota tässä. En muista edes mitä kuvasin viimeksi, kun puhelimessa tuossa ollut. Lamppuloset on paikallaan ja tässä piuhot alkaa vetämään. Piti käydä vaan Hellerman tyyttöjä ostamasta saapinua. Piuhat kiinni tuohon alumiinilankku. Oh my god. Selviä. Oho. En oo käynyt rillillä. Vaikka saattaa näyttää siltä. Ei sitä voi ajaa Aavosaksalla rilli ohi, kun käy. Ylitorniolla käperi. IKHL. No joo, pitää alkaa liimailemaan niitä tarrajutskia tuonne. Alkaa vetelemään kaapelit. Kaapelit. Näin. Sitten putkeen myötä ja tuollahan reikkiä saapi valita ihan mistä reiästä ne läpi viesti tuonne. Toisella puolella on just tuossa niin sähköboksi, mikä on auton puolessa. Se on tullut rungon ulkopuolelle, niin sinne pitäisi olla nätti liittää.
Semmoinen. Minä palaan liimaalle mantu. No joo. Minä vetelin piuhat siitä rungon läpi. Ja siihen pitäisi alkaa tuota virittelemään. Täällä tämä alimmainen rivi on. Virta tämä on napin takana, millä syttyy. No. Kumivarsivalot tuolla auton perässä, että ne saapii sammumaankin. Siinä on virta ja tuossa on nuo mustat on maita. Kävin kahtoo vielä jotain, ei nyt tarvitse sen kummemmin ehtiä, kun tietyinen mittari se pitää olla, mutta tuota sähkökaaviosta katon, miten se on Mersulla kytketty. Se oli helppo, punainen oli virta positionille. Selle. Niin, sepä taas puhelinsoitus. No joo, nytpä siinä on toinen puoli. En kehtaa kaikkia laittaa sammoihin liittimiin tälle toiselle puolelle. Minä opan tämän toisen puolen valot niin ommiin tuota liittimiin. Katsotaan, miltä se näyttää. Nehän rupesi palaa. Siinä on samalla lailla. Ne on nämä oikeat eivät laittaa näille. Tarrakiinikkeillä, ne on laitettu meillä kaikki nämä meillä ja monella ja kaikilla monella muullakin varmaan on.
Nämä kyllä kun lämpimään lyövi kiinni vaan ja jarrukliinerillä ottaa tuota paskat pois siitä. Pysyy varmasti. No joo, pitää alkaa tuolle toiselle puolelle suunnittelemaan. Siinä mulla on vaan vähän tuota robleema. Laitanko minä sille kaksi tänne? Mulla tippui silloin talvella ne suolla, niin puutu. Tää pinosta pyöri korkea pikkutukkipino oli. Justiinsa hipasi sen verran, että lasisärki siitä. Ledivaasta. Niin tässä robleema, kun tässä tähän kohtaan saa lamppu. Mutta miten sen laittaa tuohon? Ei kehtaa alkaa porraamaan tuota peltiä. Tuohon on helppo laittaa tuohon. Mutta vaan laittaako vain kaksi tänne? Jomminkummin. Onhan niitä sillä. Pako estähän niitä joutuu tekemään. Ei se onnistu se porata tuohon vaan. Miten se rekenoipi, niin vähän sullaa johon. Minä ainakin luulen. Mutta pannaan nyt pari tälle puolelle kuitenkin. Onpahan kuitenkin yritetty. Nääpä on lattauksen tämä tuo inverteri. On niin kaahea myräkkä tuolla pihalla, ettenköhän. Onneksi just alkoi tuuleskentelemaan silloin aamulla. Päätin minä, että kyllä minä alan laittamaan. Lammut ei kehtaa tuonne tuulle ja tuiverruksen lähteä kenekaan kanssa touhuamaan. Semmonen. No joo, nyt on virittaa tuossa. Helvettikin tulee lämmiksi. No siinä on nyt lamput paikalla ja kuten kuvasta näkyy, niin suojapelti on pois. Mä tässä kahtelin minä, että kyllä tänne kestää laittaa sähköjohto. Tässä on Anturin johto on tuossa ja tämä on ihan samanlaista. Tuntuu samanlaista sähköjoholta mitä on lamppuja, niin minä apaan tämmösen, jos vaan löyvä, minä tiedän onkohan ne mennyt kaikki kun on rakentanut näitä autoja nyt tässä. Tätä tilattiin ja ostettiin näitä suojaputkia kyllä rullaan, mutta jos ei oo, niin minä en ole ihan varma, oli kun meillä alumiiniteippiä tuossa. Niin minä käärin sen johon, mitä jääpin näköiselle, niin alumiiniteippiin. Lätkäsen sitten tuota nippusitteillä peltin taakse kiinni tänne. Että se on mahdollisimman kaukana tuosta tästä pöntön pinnasta. Ja sitten minä ratkaisin tämä kiinnityshomman niin yksinkertaisimmalla ja siistimmällä tavalla, että ei tarvitse montaa reikää alkaa porraamaan, niin porasin yhden reikin. Porkkana terällä semmonen 22 milliä. Se on semmonen vähän tiukka mitta, kun mauserilla tuosta puristaa tuosta tästä varresta, niin se on 22 milliä. Niin se on 22 milliä. Se on nyt on ihan sama kummi se on. Se menee sinne. Minä teflonspreitä pistin tuohon kumin pintaa, että se vähän on luikkaampi ja ei mitään meisselillä tökin se sinne. Siinä se on. Tämä ei mikään uusi systeemi on, me ollaan laitettu noita tähän, en ala enää tähän nyt tällä tähän vauhtiin laittamaan kumivarsivaloja tuonne kulumaan. Me ollaan muihinkin autoihin, niin samalla lailla porkkana terällä, niin mihin nyt haluaa laittaa, niin reikä vai ja sitten, no se on vaan tässä tietenkin hankala, kun se on maalipinta, niin se pitää jolla teipillä tai semmoisella suojata se ympäristö. Että ensin teippi laittaa ja sitten porkkana terällä, niin saapi sitten, kun meisselillä alat painelemaan sitä, että jos meisseli sattuu lipsahtamaan, niin se ei
maalipintaa raavisi Meisselin kärki. Mutta tuo on hyvä systeemi laittaa tuota. Ja pyssyy, vaikka luulisi, että tämmöiseen reikään, mutta tämä on ihan, ei tämä tälleen niin sormella. Ei lähde pyörimään. Ja tännehän tulee sitten näihin kulmiin. Näihin tulee yleensä kahteen suuntaan näyttävä lamppu. Niin ei ne ole näihin siihen kamerapeliin meri. Sun itse on parasin silloin uutena ne reijät. Ja samat lamput on paikallaan vielä. Ei ne ole. Ei ne lähde siinä ajan myötä niin tälleen pyörimään, kun porraa sopivan visuksi sen reijän. Semmonen. Minä palaan kahtelemaan tuohon vehkeet, että lampun kävi jo hakkeen tuohon, minä alan sen virittelemään. Alkaa tuota vetelemään sähköt sitten, no ei se iso homma tuosta ja pitkä matka ole tuohon vettäkään, kun ei tarvitse rungon läpi vettä, kello on jo. Katohan, kun puhelinkin hikkoalle on niin painettu homma. 23. Alkaa vähän aurinko paistelemaan jo tuota. On tuulee melko voimakkaasti. Melko tukalaa semmonen kostea ilma on täällä, kun se on tuo aireksi on puhaltanut täällä vuorokavi. Tai minä sen sammutin jo joku aika sitten. Pari tuuletin pyörii katossa. On siinä poistoilmapuhali on päällä, että se tuota vettää vähemmäksi. Vaan kyllä täällä on vaan kosteutta melko lailla, kun lattia on märkänä. Vähän semmonen trooppinen ilmasto. No, parempi se tämä on kuin tuolla kinauksessa kahlata ja makkoon. Semmonen, mulla on vähän niinku siivellöi maahan tuossa, kun minä tätä mietin, että jätänkö minä tämän tuota kahdelle valolle tämän kyleen, vaan jäi se jotenkin semmoiseksi puoleksi sitten hynnäköiseksi. Niin, minä sitten, no sanon rehellisesti, yhden tupakin poltin rauhassa tässä ja katoin. Mutta eihän tämä ole pelti, että minä yhden siistin reijän tuohon porraan, niin mitäpä se haittaa. Kuusmillisellä vetäisi ensin aloitusreijä siihen ja sitten oikein terävällä. Ei semmonen mikä nopeasti leveenee, vaan semmonen oikein pitkälle matkalle niin kuin leveenee se porkkana terävä. Se lähti puremaan. Se nopeasti leväävä, niin se ei lähtenyt puremaan tuohon. Se meni niin kuin kerralla 6-millisellä, niin se kun turraatti läpi, se oli melkein kuin paperi olisi parannut. Tämä ei nyt kovin paksu, tämä on ihan tämmöistä. Piti laittaa lauvan palasen tuonne alle, että se ei, kun tämä on vähän on kantattu tämä pelti, niin piti panna lauta tuohon alle, että se ei väänny nuo pellit, kun minä painoin sillä porkkana terveellä. Semmonen. Minä palaan nyt kahtelemaan romppet. Kaveri tuossa äskettäin toi mulle tuota kelekkaa siihen tunnelisen laukun. Polariksen ihan originelli tuo klikkerin laukun, minkä saapi siihen perään. Niin tuota. Onpahan sekin on 3 viikkoa, eikö kuukausi sitten, milloin minä sen sanoin, että minä ostan sen. En ole muistanut hakkeesta, vaan se nyt tähän tuli. Niillä on syntymäpäiväjuhlia tuossa. Niin, se tuli käymään, niin se tullessa toisesta. Niin sekin nyt vähän niinku puolivahingossa niinku. No joo. Piti testata tuossa vaan, että
Nämä, otan nämä nippu sitten kiinni ketun äänenvaimentajan kiinni. Nämä kyllä pysyy tässä. Niin tämmös löytyy tuota alumiiniteippiä, niin vielä tuohon pätkiä päälle, niin minä olen tänne alas, ei tarvitse, tämä jääpi sen verran tuonne. Ilmaa, että se tuota, se ei varmaan tuota. Tarvin mittaa suojaa. Mun pannaan tähän kuitenkin, niin se vähän hohkaa pois tuota. Lämpöä tästä johosta. Väli tästä ensi umppe. Kerro niin, että irtoaa niin hyvin joku jotta tarroja, kun alat repimään. Ei tahon lähteä. Tuo jäi vissiin vähän tiukalle tuosta. No. Ja jarrukliinerillähän minä tämän pesin sitten. Pesin tämän pelti, että tarttuu nuo nippusittejen kiinnikkeet ja tämä teipi. Tässä kyllä tässä teipissä on aika voimakas liima. Että ihmeen hyvin tarttuu. Kapilteman teippi. Saiskohan ne nyt nuo. Katsotaan, onko näillä mitään merkitystä, jos peittelee vielä nuo. Justiinsa meni sanomaan, että hyvin irtoaa tämä suojapaperi. Liian suoraan vein poikki tuo. No. Katsotaanpa, asettuuko se näin. Tekää tämä tuosta läpi tuu. Näinhän tämä tulee hyvin. Pukkaa sillä, että se tulee tuo nippu sitten tuo lukkopanta tuosta läpi. Sievästi nitkutella, että ei liikaa hajo. Katsotaan pyssy, kai ne pyssyy sinne, minä tiedän. Ensimmäistä kertaa varmaan elässään käytän alumiiniteippiä, mutta kun sitä kerran tuossa oli, niin käytetään hyväisyystilaksi. Miten se sanoo tuossa? Pulttipossissa se taisi sanoa apuva ukko, että hyväisyys tilakseen. Hyväisyyttä tilakseen. Tuleeko tästä vähän liian tuota high-techi nyt? Peruuta tarttuu imaseen hyvin kiinni tuu. Pitääpä näyttää tuota lopputulos sitten. Mä oon mennyt ihan koko päivän näihin laittamiseen. No se oli 9
mitä minä, niin tuota työvalojahan minä laitan. Minä olin joskus 7:30-8 aika, milloin minä olin täällä hallilla. Taisi 9:30 olla kellolla aika lailla, kun minä niinku aloin laittamaan näitä. Taisi siirryn tähän valo tuninkin hommaan tuohon työvalon vaihtamisen jälkeen. Tuohon pitää vielä laittaa tosi tuohon. Niin tässä on mennyt se 5.5 tuntia. Niin kävin minä tuolla Ylitorniolla, että siinä nyt meni. No ei siinä nyt mennyt kuin vähän reilu 1.5 tuntia. Annan tuohon nyt vielä, niin ei sulattu. Gummilampun jalaka. Tämmönen tästä nyt sitten tuli. Näyttää vähän rujolta, kun se tuo valo heijastaa siihen, mutta tuota. Kyllä minä luulen, että se on tyhjää parempi. Annanpa sen siihen taas. Niinkö huulille. Annanpa tuo. Ei se vaan enää pysy pystyssä tuo. Jotta alumiinia, mitä nämä on, kun ei mihinkään saa tuota kameraa kiinni tässä. Takapäähän ei onnistu. Tässä on ihmeen viisasti tehty. Tehty tuohon tuommoinen lovi ja tappi lyöty tuohon tähän kannakkeeseen, niin ei lopu käjet kesken, kun se on tämä päätypelti on sitten. Se tulee tähän päälle ja sammulla pultella kiinni. Ja minä vajan kato täältä vajan nyt niin kuin tänne vaan täältä mahdollisimman kaukaa. Tähän nippaan varmaan tähän väliin niin vähän teippi. Sitten tuolta ja rungon sisään ja tuonne noin. Niin ei tarvi tuota. Tässä on jumalattomasti on löysiä, niin minä jätän tähän rullalle tavaraa tänne. Ihan sen takia, että tätä jos joutuu aukomaan, niin siinä on pelivarra, että sen saapi niinkö, että sen saapi tuohon vaikka maahan käännettyä tuohon. Sitä minä tässä mietin, että laitanko minä TT-liittimen tähän väliin. Mä vejäänkö vaan raakasti suoralla joholla. On se, miten tähän, tässä on 10 sentin väli. Niin minä ajattelin, kyllä minä vejän tuonne rungon sisään tämän. Se tulee semmonen tehyn näköinen. Mutta kuitenkin jätän sen löysän tänne, niin pystyy tätä aukomaan. Ihan se sillä, että ei tarvitse katkoa tätä johtoa, että kun jos tähän joutuu vaihtamaan filttereitä ja sun muita, niin ei ainakaan sen takia joutuu onkella. Semmonen. Minäpä alan suoriutumaan. Väliaikaraportti. Siellä on nyt löysää tuolla ja vein tuota johtokourua myöten ja runkopalakkiin vetelin sinne johtokouruun, missä menee muutkin johoten nippareilla kiinni. Siitä läpi ja sitten vein tänne. Kiinnikkeet. Vahapelit ja siinä on. Muuta kuin liittimet paikalle ja kansi tuosta ruuata vielä. Omaiset on nähnyt. Nosturi pitää vielä rasvata.
siinäpä ne loimotta. Ei muuta kuin vähän punaista noita johtoja mutkalle tuuhin. Taivutetaan aika hyvin tilaa antamaan aika syvää tämä koteilu. Ei tarvitse tuota ängätä niin kuin joihin niin koteiloihin. Mitään käsiin työntää kannattaa, että saapii lukot kiinni. Tässä ei ole tavallaan kuin puolet käytössä. Tämä oli vähän erikoinen kampa. Tässä on 4 piikkiä rinnakkaan, mutta tämä yksi rivi ei ollut niin kuin läppeensä asti samma. Tässä on vain niin kuin kaksi paria on vain niin kuin samma. Ja täällä sisällä, jos sä seuraat kaksi paria, niin ne on taas eri. Jotkuhan on semmoisia, että se on tämä koko... Tähän kun paat yhden virran, niin se tulee kaikkiin näihin 8 sitten se virta, mutta tässä ei ole. Ei tullut yhteen panit virran, niin näihin 4 tuli virta sitten. Se ehkä olisi vähän parempi se... Minun mielestä se, missä kaikkiin tulee virta, niin ei tarvitse tuota... hyppyjohtoja tehdä tuohon väliin, jos haluaa niin lisää. Mutta minä panin nyt tähän, niin tämän alkuperäisen syötön panin tähän sammaan. Ja kaikki 3. No eihän näillä on, niin kuin, näillä on ihan sama kumipäin, nämä laatitaan nämä johot, niin se pellaa. Mutta niin kuin, tuo on plussa, tämä punainen, täällä on punainen johto, niin panin siniset ja punaisen panin sammaan. Ja sitten ruskeat panin maahan. Semmon. Ylimääräiset löysät tänne ulkopuolelle. Melko visu tuli tuosta reiästä, kun minä ihan vaan sivuleikkurilla tähän, tämä on ihan tämmönen lerpsukumi, niin sivuleikkurilla vaan pistin nämä mutkalle ja tuosta vaan halakas, niin ne on nyt kaikki. Kaikki 6 johtoa tulee tuosta samasta läpi, niin siihen ei tarvitse alkaa silikoonia eikä mittaa, että löyväämään tämä on ihan. Mulla piti ihan niinkö työntämällä työntää, että ne meni tästä kumista läpi. Tänne ei varmaan tuota, ei tuu kosteus. Sitten eri asioissa, jos vain 3 johtoa laitettu tuosta, niin se on, siihen on jäänyt sitten niin paljon ilmareikkää, että se tuota... Sitten olisin silikoonilla täyttänyt tämän tältä. Mutta nyt en ala laittamaan, kun se on sen verran tiivis. Ja siihen taivutella ilman isompia voiman tarpeita tai voiman käyttöjä. Nyt ne on siinä kannen kun laittaa. Niin kansi kiinni, ammaa se tonne. Tuohon pannaan vielä vähän nippari, että ne on kaikki olisi niin yhtenä könttinä, niin se ei tuota. Jäät niihin tartun. Tarttuuhan näihin jää, mutta tuota tänne ei. Pienempi vaara siinä on porukalla irroten jäijän mukana, kun sitten pari johtoa, jos jo on, niin se tuota, jonkunlainen jää, niin se reppi. Tai eihän se irti niitä revi, mutta tuot. Tää ajan myötä saattaa hänen lähteä irtikin. Ja sitten tuota varoituksen sanana, niin minähän en mikään ole autoasentaja, mekaanikko.
Minä olen tuota täysin itse oppinut näihin hommiin ja sen mukaan ne on myös jälkeen, että eihän nämä mitään tehasasennuksia ole. Mutta nämä on semmoisia perusjuttuja valojen laittamiset. Siis ei tietenkään, eihän jokaisella tarvitse niinku mitään tämmöisiä tuninkilamppuja laittaa, en minä sitä tarkoita, mutta jos niinku menee tuota lamppu rikki, niin hyvä se on osata vaihtaa. Nämä on ihan perus autosähköhommia semmoisia. Plussa ja miinuksen löytää, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Semmonen. Minä alan ruuaamaan tuon peltin paikalle ja otan tuosta, kun mulla on lastamakkaakin jo tuossa vieressä, kun minä tuosta rapasin tuosta auton alta, että pääsin tuolla ilotytöllä tuonne alle, kun vii niitä johtoja. Silloin nätti, kun se on kova tuota kumi on tuossa lastassa, niin mitään muuta kuin työntelee menemään vain. Lähtee kamat matkassa. Semmonen. Katsotaan paljonko tässä nyt mennyt aikaa. Yhden 10 minuuttia menen yhdessä vaiheessa istun vaan ja joon kahvia ja poltin yhden tupakin. 15.50. Ja mitä minä silloin olin tekemässä? Tunti 10. Niin, esittelin tuota peltiä. Sitten laitoin sen lampun paikalle. Ja ihan tuonne pitää panna kääriä tuo johtonippu vielä kassa. Näitähän minä en muistanut muuten näyttää, kun näitä laitetaan paikalle. Minä itse tuota, missä mulla on se meisseli? Minä itse suosin ohuutta ristipäämeisseli. Se on paljon parempi, kun se laitetaan tuohon. Tämähän lamppu laitetaan sillä, että se työnnetään, että se helma menee joltain kantilta. Minä onko oikea kätinen, niin minä työnnän se sillä, että se menee täältä reunasta niin kuin sisään. Niin kun minä lähden sitten laittamaan sitä paikalle, minä työnnän tämän ristipäämeisselin tuonne. Tämä ristipäämeisseli sukeltaa paljon paremmin tuolla kumihelman alla. Ja se nostaa sitä samalla sitten tuohon sen lampun kantin päälle. Ihan sen takia jo, kun kättä pidetään tässä, että se pysyy se kumin takana tämä lamppu. Niin tästä kun, jos se lipsahtaa tasapäämeisseliin, niin tekee minun mielestä niin paljon rumeamman jäljen kuin tämmönen. Ja tämä paremmin pyssyy tuolla kumin takana, kun tätä viepi. Ja liikkuuhin paremmin, se ei toki minkä tasapäin meissä. Tähän on olemassa semmoisia oikeita työkaluja. Se on semmoinen jännä joku panta-avua. En ole koskaan livenä nähnyt, kun jossain on. Esitteissä on vaan nähnyt niitä. Ihan niinku hullia. No mikä siinä maksaa? Roikkuuko se väärä? Pysyttekö se tulla meisselillä tuota? Linjassa, että saas toisen estä. Pikkusen on niinku, ei oo ihan tuota justiinsa nämä reijät, tässä on pikkusen niinku sieltä säätövarraa. Nyt se meni, kun saa tuon toisen siihen, vaikka pitää meisselillä piti, että se reikä pysyy avonnaisen.
Tehdään sitten tuota jälki väärään suuntaan. Tehdään tuota käsipelissä vielä tuota jännitysmomentti kiristys. Kierteeltä yli ja vartti takaisin miestä sinne. Mehtäkylän momentti, tietäjät tietty. Semmonen, että minä tähän valoprojektiin enää keksi mittaa tuota muuta. Nyt pitää vaan nämä on kiinni. Loota on kiinni. Alle ajosuoja. Tämä on pikkusen semmonen. Nyt siivoamaan tätä sotkua. Semmonen klikkerilaukku se tuli. Tuli hemleveranssi. Katsotaan miltä se näyttää tuota pimies. Summeri pimputtaa, kun ovi on auki. Ja valot päälle. Kyllähän se piristää kummasti, kun laittaa vähän lamppuja. Tänne oli takapäähangas tarkoitus laittaa, vaan pitää ne eri kerralla laittaa ja vettä tuu. Tuolla on portajien takana on toinen laatikko, missä on nuo samat, tuolta samasta laatikosta tulee virrat tuon perään. Semmonen siitä tuli. Tykkään, että on valoja autossa, mutta tuota, myöskään en tykkää, että niitä on 10 sentin välein, että nämä on. Sillä, että ne niin valo erottuu yksitellen aina. Että se ei ole vaan semmoista valomerta. Kärry on tuota. Kärry on antanut johtajalle, tuota varoituksen johtajalle, että minä kärryn kanssa lähdet. Samalla lailla noita. Tähän alle ajosuoja on 3 kappaletta. Tai 4 kappaletta. Ne minä panin eväskori. Mutta kyllä vielä käyttää valot päälle. Tämähän se olisi jäänyt tänne. Katsotaan, että tänne ei ole jäänyt rungon päälle mitään. Se kestää tuota aijaa ulos. Ulos on valovaa aijaa sisälle rasvaa. Ei täällä oo mitään. On. Tätä minä itse asiassa etinkin tuossa. Tuota. Kantelin noita avaimia paikalla. Annetaanpa sitä. Eikö tuu? Siinä on, joka on minä näyttänyt. Pusla on tuu. Uusi ei vielä paha oo, mutta siinä on jo. Näkee, että se tuota rasva siinä liikkuu. Täällähän se on tämä minun dunkken. Jos se pitää sinne kiirunaan lähteä, niin pitää tuota pestä kotona. Tuo vettä sinne. Selvä. Minäpä tuota lyön kameran laukkuja. Ja riittää käjet näitä kantamaan.
semmoinen.